Moskovan rauhan ehtoihin vuonna 1940 kuului rautatien rakentaminen Kemijärveltä itärajan kelloselkään uudelle rajalle. Joseph Stalin kiirehti vuonna 1941 radan rakentamista, kun sitä suomalaiset hieman vitkutteli, mutta samaan aikaan keväällä 1941 tiedettiin jo Suomen hallituksen sisäpiirissä, että rataa tulisivatkin ehkä käyttämään saksalaiset sotilaat. Niinpä Joutsenjärven asema valmistui vuonna 1942 ja liikenne alkoi virallisesti 1.11.42. Aseman mieheksi tai vaihden mieheksi tuli Teppo Kurri Ylivieskasta saakka. Aluksi pitkän aikaa rautatieliikenne oli sotilasliikennettä, kun saksalaiset huolsivat joukkoja ja toimintoja Alakurtissa ja Virmotjoella. Asema oli koko jatkosodan ajan joukkojen, venäläisten joukkojen pommitusten kohde, koska aseman koko seutu oli täynnä saksalaisten sotilasparakkeja. Lapin sodan alkaessa sitten myöhemmin saksalaiset joukot lähtivät 44 ja evakuoivat mennessään kylän siviilit. Kylän taloja ei poltettu, mutta ratapiha miinoitettiin venäläisten hyökkäyksen varalta ja kaikki sillat räjäytettiin. Talvella 1946 liikenne alkoi uudestaan, kun Kemijoen itäpuolelle jään yli tuotiin 3 veturia ja perustettiin Joutsenjärven asema. 1950-luvulla radan rakennus jatkui edelleen ja kylään saapui radan rakentajia etelästä. Uudet rakentajat jäivät kylään, menivät naimisiin kyläläisten kanssa ja toivat uutta verta ja elämää kylään. 1950-60-luvulla Joutsenjärven asema oli Suomen 7. suurin asema mitattuna tavaran määrässä, tonnimäärässä. Koko Kuusamon tavaraliikenne tuli Joutsenjärven kautta sekä Jumiskon voimalaitoksen kaikki tarvikkeet ja koneet. Ja sitten alkoi mahtavat puutavaran kuljetukset ja puutavaraa lastattiin ja liikenne pyöri yötä päivää pyhää arkea. Vuonna 2016 kyläyhdistys osti aseman ja saneeraa siitä kylätaloa. Tarkoitus on entisöidä myös aseman ratapiha entiseen kukoistukseensa. Hanke kestää noin 3 vuotta ja osallistaa nykyisiä kyläläisiä yhteisen aseman saneeraamiseksi.